sanoo mulle kohta kaikki tästä iloitseeks. Taas ponkaisen pois mä sängystä. On aamut aika parhainta. Tää on paras päivä. Moi Kari! Ai minkä takia tänään on paras päivä? No siksi Kari! Mä saan aloittaa tän ihanan päivän luomalla ihan uuden sukupolven herkullisia rapupiirasia. Ja sen jälkeen on rankat karatetreenit Sannalla. Ja myöhemmin merustetaan Patrikin kans ja mä paljastan uusimman lempiesineeni, Peluksen Medusan Surma Extra Proon! Ja kauniiksi lopuksi kaikki mun parhaat kaverit tulee kuuntelemaan Jalmarin klarinetisoittoa. Mä en malta odottaa, mä taidan räjähtää! Tää on